Oho, voi vittu. Blow it out your ass. Matoja ei vähän paskaa päin. Blow it out your ass. Ready for action. Oi, taas mä saan kamaa. Taas satka. Hail to the king. Parasute. Mitä helvettiä? Ei mitään. Mä saan näistä vittu aselaatikosta. Joku sä kerrot mulle, mitä sä saat niistä. No kun ei tullu mitään väliä, jos sain kun helvettiin laskuvarjon oikeesti. Hy! Hail no vittu, minä rikon nyt sopimusta. No rikos, no vittu minäkin käytin ninjaroppiin, ei se nyt enää mikään sopimus ole. Mä tarkoitan tätä homing missileä. Aa, ai oliks siitäkin joku sopimus? Ei vittu! Joo, niin se sanoi, että... Ai vittu! Ei vittu! Mitä saatanaa? Mitä vittu? Ei, kiitos sulle vaan. Eikö siis, miten se tolleen meni? Ei vittu. Pugi, onko paljon? Ei vittu paljon, vaan ihan saatanasta. Oho. Ei vittu. Siis... vittu paljon vajasta. Ammuin homing missilejä, niin se vaan räjäytti minut tonne helvettiin. Mitä helvettiä? Ei helvettiä. Tästä tulee mielenkiintoinen peli. Täällä on helvettiä. Me ollaan tasoissa. Eihän olla. Melkein. No. Sä oot häviöllä. Joo, mistähän johtuisi? Ei ainakaan sä itse räjäyttäneet itseasiassa. Tuu mä etten noin ninjaropeilla mitään. Ei. No niin, nyt on, baby. Nyt tuli jotain järkevää. Ai nyt jos menis vähän paremmin. Hei, toi lintu ei koskaan ole. Ai jaa. Mitä paskaa? Ei vittu. Mitä paskaa? Vitun paska tekoäly. Vitun paska tekoäly. Vitun paska tekoäly. Millä sulla menee nyt aika helvetin luo? Paska tekoäly, saatana helvetti. Paska tekoäly, saatana hieno. Mä en oikeesti häviä tät. Mä en oikeesti voi hävitä tät. Mitä vittua? Mä oon aika vitun wunderbar. Joo, mä huomaan. Se ei nimittäin osu minuun. Voi vittu, se ei ois osunut suhun. Osupas. Voi vittu. Nyt mä rupean laimeeks oikeesti. Osu vaan itse. Saatana. Se on muuten Wilden vuoro. Ready for action. Voi enää niin ihan rupeaa, voi vittu. Voi paska.